hiivaan sinne kuvaruudun toiselle puolelle ja tervetuloa tämän uuden videon pariin. Ajattelin tuoda esiin hieman aihetta siitä, että miten me joskus ehkä annetaan toisten ihmisten mielipiteiden liikaa vaikuttaa niihin asioihin, jotka me tavallaan tunnetaan ja tiedetään siellä omassa sydämessä ja jotka tuntuvat meille itselle tärkeiltä ja jotka tuovat sellaista tietynlaista innostuksen tunnetta sinne meidän omaan sydämeen. Ja tosi monesti esimerkiksi omassa elämässäni olen törmännyt sellaiseen tilanteeseen, missä olen innoissani kertonut jostain uudesta kokemuksesta tai jostain uudesta ideasta tai oivalluksesta, jonka olen saanut itselleni. Ja sitten tämä henkilö, jolle tätä asiaa olen esittänyt, niin hän on jollain tavoin mitätöinyt sen oman asiani ja ehkä esittänyt jonkinlaisia, ei nyt vasta väitteitä, mutta jonkinlaisia todistettuja tieteellisiä näkemyksiä, että miten asiat oikeasti ovat ja millä tavoin asiat oikeasti ilmenevät maailmassa. Ja hyvin monesti olen myös saanut itseni kiinni siitä, miten olen tavallaan piilottanut sen tiedon sitten oman itseni sisälle ja en välttämättä ole sitten aina halunnut tuoda esiin niitä itselle tärkeitä asioita tai niitä asioita, jotka minusta itsestäni tuntuvat hyvin taianomaisilta täällä maan päällä. Ja se on todella harmillista, koska välillä tuntuu, että en pysty olemaan täysin se oma itseni siinä ympäristössä, missä monesti olen, koska se oma ajatusmaailmani on niin täysin erilainen kuin niiden ihmisten ajatusmaailma, jotka ympärilläni usein ovat. Ja tämä saattaa joskus ehkä tulla esiinkin sellaisina asioina, että jotkut ihmiset saattavat joskus ajatella, että minä olen hieman tylsää seuraa, koska en innostu heidän tarinoistaan tai en lähde mukaan heidän kertomiin juttuihinsa. Tämä ehkä johtuu hyvin pitkälle siitä, että usein olen ihan tavallisten ihmisten ympäröimänä, jotka elävät sitä tavallista kolmiulotteista elämää, jotka eivät välttämättä ajattele asioita sen syvällisemmin, vaan heille se jokapäiväinen arkielämä on sitä elämää, minkä he tietävät. Itselle tuo tavallinen arkielämä voi joskus jo tuntua hieman tylsältä ja sellaiselta kulissimaiselta. Ja tämän vuoksi voi joskus olla, että
en sitten välttämättä jaksa aina lähteä mukaan kaikenlaisiin arkisiin pohdintoihin ja keskusteluihin mukaan. Ja usein olen huomannut sitten, jos olen tuonut esiin jotain omia ajatuksiani maailmasta tai elämästä yleisesti, niin vastavuoroisesti taas ihmiset ympärilläni saattavat olla sellaisia, että he eivät täysin ymmärrä, mistä minä puhun, tai heille ne asiat, joita otan esiin, on liian korkealentoisia, eivätkä he osaa yhdistää niitä asioita tähän arkielämään. Varmasti, jos olet kokenut tällaisia samanlaisia asioita, niin varmasti pystyt rinnastamaan tämän tuntemuksen omaan elämääsi myös. Ja varmasti tiedät myös itse, miten välillä ehkä päätät jättää joitain asioita kertomatta, koska tiedät jo, että se, mitä haluaisit sanoa, ja se asia, mikä sinua innostaa ja mikä tuo sinun omaan sydämeesi semmoista ihanaa elämän ihmetystä, niin saattaa olla, että tuo tarina menee kaikuville korville ja tavallaan ehkä se saa sinut myös tällainen tyhjille korville puhuminen saattaa joskus saada sinut ajattelemaan, että sinä olet jollain tavoin liian erilainen ja sinun pitäisi ehkä muuttaa itseäsi enemmän muiden ihmisten kaltaiseksi, jotta voisit tuntea sopivasi enemmän näiden muiden ihmisten joukkoon. Ja tämä on yleensä sellainen ensimmäinen virhe, jonka teemme omassa elämässämme. Minä ymmärrän sen täysin, koska minä olen tehnyt sitä myös itse. Ja huomaan välillä jääväni kiinni siitä edelleen. Katsokaa, mikä tuonne tuli taustalle. Meillä on täällä ihana tämmöinen pieni kani asukkaana. Se päätti tulla ilostuttamaan meitä tänne videoon. Jos näette, niin se on tuolla kulmalla. Saattaa sieltä kohta lähteä vielä liikkeelle. Niin ensimmäinen virhe, jonka yleensä teemme itsemme kanssa, on se, että alamme muuttamaan sitä omaa aitoa itseämme toisenlaiseksi, jotta sopisimme paremmin muiden ihmisten joukkoon. Ja tuolloin, kun lähdemme muuttamaan itseämme toisenlaiseksi, niin me tavallaan piilotamme sen oman aidon itsemme. Ja saattaa olla pahimmassa tapauksessa, että voimme elää hyvinkin pitkän elämän, jos ei jopa, tai pitkän ajan elämää, jos ei joskus jopa koko elämäämme esittäen jotain ihan täysin toista henkilöä kuin mitä olemme sydämeltämme. Ja silloin, kun piilotamme sen oman aidon itsemme ja silloin, kun himmennämme sen oman uteliaisuutemme ja oman uniikin tapamme nähdä maailmaa, niin samalla voidaan sanoa, että yksi valtava väripilkku maailmasta katoaa ja tuo väripilkku muuttuu
siksi harmaaksi massaksi, joka täällä suurimmalti osalti tallustelee täällä maan päällä. Ja se, että me kannamme sydämessämme jotain uniikkia ideaa tai uniikkia ajatusta tai uniikkia tapaa tehdä asioita, niin se on tarkoitettukin olevan uniikkia ja joskus huomaan harmistuvani siitä, että meitä ei millään tavoin rohkaista elämään sen meidän oman aidon itsemme kautta ylläpitäen sitä omaa aitoa olemustamme ja sitä uniikkia tapaamme nähdä maailmaa. Ja omasta mielestäni tämä on tämmöinen suuri menetys silloin, kun se lapsi, joka näkee maailman jollain todella erikoisella tavalla, silloin kun tämä lapsi kasvaa aikuiseksi ja huomaa, että se hänen oma aito oma olemuksensa ei sovikaan tähän maailman aikaan, eikä siihen ihmispiiriin, eikä yhteisöön, jossa hän elää. Ja silloin, kun hän sulkee tuon valtavan huikean oman olemuksensa ja oman tietolähteensä muuttuakseen samankaltaiseksi kuin muut, niin minusta itsestäni tuntuu, että juuri tuolla hetkellä menetämme sellaisen ihanan uniikin valon lähteen täältä maan päältä pois. Ja tosiaan tässä tietynlaisessa itsensä pienentämisessä ja itsensä muuttamisessa samankaltaiseksi kuin kaikki muutkin ympärillä olijat ovat, niin uskon, että tavallaan se lahja, jota olemme kantaneet silloin hyvin nuorena tänne maan päälle tullessamme ja joka meillä on ollut varmasti hyvin semmoisena selkeänäkin mielikuvana, että millaisia asioita haluamme tehdä, kun meistä tulee isoja, niin tämä lahja unohtuu. Ja vaikka se ei välttämättä täysin ehkä unohtuisikaan, se saattaa olla, että se pyörii jossain taustalla omissa ajatuksissamme ja omassa sydämessämme, mutta saattaa olla, että me emme koskaan täysin jaa sitä eteenpäin sen vuoksi, koska olemme liian monta kertaa oman elämämme aikana kuulleet, että näin ei tulisi ajatella tai tämä on väärä tapa ajatella asioita tai teemme jotenkin hassusti asioita tai kukaan ei koskaan varmastikaan tule olemaan kiinnostuneita siitä, millaisia asioita jaamme eteenpäin. Ja omalla kohdallani esimerkiksi olen huomannut tämän oman tietoisen, jo tämän oman tietoisen kehityksen aikana ainoastaan viimeisen 10 vuoden aikana, kun olen saanut ihan valtavan määrän uusia oivalluksia, uusia käsitteitä, uusia uskomuksia, uusia katsomuksia maailmasta ja ihmisyydestä ja meidän tietoisuudesta ja siitä, miten meidän oma tietoisuus kehittyy ja millaisia kaikkia haasteita ja mahdollisuuksia meillä on omassa elämässämme matkassa, niin
jo tämän pelkän 10 vuoden aikana olen niin monta kertaa törmännyt siihen, että joku jollain tavoin tuo esiin, että se asia, josta juuri kerroin, ei ole millään tavoin merkityksellinen tai se ei ole tarpeellinen tieto tai se ei ole oikeaa tietoa, koska se on tieteellisesti monesta eri lähteestä todettu toisenlaiseksi tai se on liian korkealentoista, että se ei yksinkertaisesti, sillä ei ole minkäänlaista totuuspohjaa tässä meidän arkielämässämme. Ja aina kun törmään tällaiseen asiaan, niin juuri tuolla hetkellä, kun kohtaan tietynlaista vastustusta ympäristöstäni ja jonkinlaista vähättelyä niille omille ajatuksilleni, niin hetkellisesti olen huomannut kokevani aina myös semmoisia omia sisäisiä ajatuksia ja tietynlaisia epäilyjä siitä, että olenko oikeasti edes tuomassa oikeanlaisia asioita esiin ja käsitäänkö nämä omat oivallukseni jotenkin täysin väärällä tavalla. Ja joskus on saattanut jopa olla hyvin monesti tässä 10 vuoden aikana, olen kokenut hetkiä, jolloin olisin halunnut täysin luovuttaa, täysin totaalisesti luovuttaa tämän oman kehitystyöni kanssa ja niin sanotusti heittää hanskat tiskiä, unohtaa koko tämä oma sisäinen pohdintatyö ja kaikki nämä valtavat oivallukset, joita koko ajan tuodaan esiin omaan mieleeni. Ja olen hyvin monesti miettinyt, että miten paljon helpompaa olisi olla tiedostamatta niin paljon kaikkia asioita. Ja jokaisen tällaisen hetken jälkeen, jokaisen tällaisen itseni epäilyn jälkeen, kun olen ollut luovuttamassa asioista, niin juuri tuolla hetkellä usein olen saanut jonkinlaisen vahvistuksen elämältä itseltään, että ne asiat, joita olen tuonut esiin, niin ne ovat oikeita asioita ja ne ovat todellisia asioita ja niihin piilee tietynlaisia totuuden jyviä. Vaikka en välttämättä vielä tuossa hetkessä ole täysin ymmärtänytkään niiden asioiden koko syvyyttä. Ja usein sitten vuosien päästä, kun olen saanut lisää uutta tietoa itselleni, niin nuo aikaisemmin epäilyksen alla olleet asiat, jotka ovat olleet myös oman itseni epäilyn alla sen vuoksi, mitä muut ihmiset ovat kertoneet noista esiin ottamistani asioista, niin vuosia sen jälkeen, kun olen epäillyt tuota omaa oivallustani ja epäillyt tuota uutta ideaa, joka on kummunut esiin jostain sydämeni sopukoista, niin olen viimein ymmärtänyt, miten valtava syvä viisaus tuohon oivallukseen on liittynyt ja miten kiitollinen voin tuntea olevani vuosia sen jälkeen, että todellakin tein tuon oivalluksen omassa elämässäni,
koska usein nuo oivallukset ovat olleet niin perustavanlaatuisia, että ne ovat totaalisesti muuttaneet oman elämäni suuntaa. Mutta juuri tuolla hetkellä, kun nämä oivallukset tulevat esiin, niin ne joskus tuntuvat epätodellisilta muiden ihmisten korvissa, että se saa jopa sinut itsesi epäilemään sitä, että oletko sinä aistinut ja oivaltanut ja kokenut jotain tärkeää asiaa, josta voisi olla kenties jotain hyötyä myös sitten muille ihmisille, joko juuri siinä hetkessä tai sitten myöhemmässä vaiheessa heidän omaa kehityspolkua. Ja tämä on jännä tällainen vuoristorata, jota käymme oman itsemme kanssa, ja ehkä halusinkin tuoda tämän tähän kesäkuuhon, näihin kesäkuun loppuenergioihin muistutuksena siitä runsaudesta, joka asuu siellä oman sydämemme sisällä, ja siitä tietynlaisesta elämän virtauksesta, jossa olemme koko ajan mukana. Jokainen meistä on siinä mukana, mutta me kaikki emme tiedosta niitä oivalluksia ja niitä uusia ideoita, joita kumpuaa sieltä omasta sydämestämme esiin, eikä kaikki lähde hyödyntämään ja tutkimaan noita uusia ajatuksia ja uusia oivalluksia sen syvällisemmin. Mutta jos sinä olet sellainen henkilö, joka pohtii kaikkia esiin tuotuja ajatuksia, kaikkia uusia kokemuksia, joita koet, uusia aistimuksia, joita saat itsellesi, ja mahdollisesti uusia viestejä, joita saat unimaailman kautta tai meditaatioiden kautta tai jopa ihan arkisten askareiden lomassa, mitä ikinä se onkaan, niin haluaisin, että tämä video toimii sinulle hieman kuin pienenä rohkaisuna sille, että et lannistuisi, vaikka ihmiset ympärilläsi eivät aivan heti ymmärtäisi sitä sinun oivallustasi, etkä tavallaan heittäisi tuota oivallusta sen romukoppaan ja unohtaisi sitä tällaisena turhana asiana, muiden ihmisten mielestä turhana asiana, vaan haluaisin, että pitäisit oman mielesi avoimena kaikelle mahdolliselle uudelle kokemiselle ja kaikille mahdolliselle uudelle viestinnälle ja kaikille ihanille ohjauksille ja sisäisille innostuksen tunteille, joita sieltä sydämestäsi kumpuaa esiin. Koska se, mitä pystyt pohdintasi kautta oivaltamaan, se kaikki ihana innostus, joka asuu siellä omassa sydämessäsi, niin se on se, mikä pitää sitä sinun omaa uniikkia valoasi yllä, ja se on se, joka tuo sitä väriä tänne maailmaan lisään. Se, että sinä olet erilainen kuin muut ympärilläsi, se on todella, todella suuri lahja. Ja haluaisin, että jokainen henkilö, joka kokee olevansa liian erilainen, niin
haluaisin, että tämä video toimii teille kaikille muistutuksena siitä, että sinä olet erilainen hyvin tärkeästä syystä. Ja se, mitä sinä voit tarjota maailmalle sillä omalla uniikilla tavallasi, on jotain sellaista, joka tulee ihan varmasti jossain vaiheessa jättämään todella suuren jäljen tänne maan päälle, joten älä missään nimessä tukahduta sitä omaa intoasi, sitä omaa uniikkia tapaasi ajatella maailmaa, sitä omaa uniikkia tapaasi katsoa maailmaa ja ymmärtää maailmaa. Äläkä luovu halustasi tuoda sitä omaa uniikkia maailmaasi esiin, koska kaikella tiedolla, joka tulee meidän kauttamme ulos, kaikilla sillä tiedolla on oma paikkaansa ja oma kuuntelijakuntaansa, ja yleensä aina joku kuulee tai saa tuosta kuulemastaan jonkin uuden oivalluksen itselleen tai uuden vahvistuksen omaan elämäänsä tai noihin kokemuksiin, joita hän itse juuri on käymässä läpi omassa elämässään. Joten sinulla on merkitystä ja sinun erikoisuudellasi on merkitystä, ja se sinun oma erikoisuutesi on suuri lahja tänne maan päälle, joten älä missään tapauksessa himmennä sitä omaa valoasi, vaan haluaisin, että olisit rohkea ja toisit sitä omaa uniikkia tapaasi nähdä maailmaa yhä rohkeammin esiin, ja luottaisit siihen tapaan, miten sinä näet maailman ja millä tavoin sinä tuot asioita esiin maailmaan, koska me tarvitsemme lisää aitoja, erikoisia, uniikkeja ihmisiä, koska epäilen, että maailma kaipaa tällä hetkellä enemmän erilaisuutta kuin sitä samankaltaisuutta. Ja toivon mukaan se oma uniikki valosi ei pääse missään vaiheessa himmentymään, vaan pääsisit tuomaan sitä omaa erikoisuuttasi vapaasti esiin. Tällainen pieni pohdinta täällä puolen yön maissa täällä meidän kesämökillä, ja niin kuin näette, niin täällä on todella valoista vielä, mutta tällä ihanalla ajatusvirralla haluan nyt toivottaa teille ihanaa kesäyön jatkoa sinne omille tahoillenne, ja nähdään taas sitten seuraavan videon ääressä. Ei muuta kuin moikka!